24. kesäkuuta 2025. Kello 12 aletaan tekemään mun housuprojekti, eli nyt. Ulkona sataa, kesäkuu, aika perus. Ja mulla on kaikki mitä mä tarvitsen tuolla, eli let's do it. Kaavat, täältä me tullaan. Elikkä mä aloitin nämä housut kaavojen tekemisellä ja mä käytin apuna mun valkoisia pellavahousuja, jotka on ostettu Tisestä ja ne on Lindexin mallistoa. Ja siitä mä otin sen housujen haarasauman mallin ja lähdin sit siitä kohdasta sitten ympäriinsä tekee omia muutoksia, minkälaiset housut mä haluan. Ja vyötärökappaleen mä tein silleen, että mä mittasin mun oman vyötärön ympäryksen, korkeimman ja matalimman kohdan, että mihin välille mä tahdon sen vyötärökappaleen. Ja sitten mä tein semmosen vähän niinku suorakulmion, mut silleen, että se on suora ja leveä. Ja sitten mä lähdin kaartaa niitä ylä- ja alakohtia. Okei, eli nyt on tehty kaavat. Eli seuraava vaihe on kaavoista kankaan leikkaaminen. Tai kankaan leikkaaminen kaavoista. Ja mistä kankaasta mä teen mun housut? Niin tää on siis pussilakana. Onks tää Risto-Matti Ratian pussilakana? Joo. Mä nyt kierrätän tän, koska tää on just sellaista kangasta, minkä mä halusin. Toki mä halusin pinkkiä, mutta sininen on mun lempiväri, että tää nyt menee. Ja mitä mun pitää tehdä on siis leikata nämä saumat auki, koska tämähän on siis 2-kerroksinen tää kangas. Mä lähden leikkaamaan kaikki nämä auki. Ja sitten mulla on 2 isoa kangaspalaa, joista mä lähden työstämään ja leikkaamaan housut. No niin, eli noin 15 minuuttia myöhemmin mulla on Risto-Matti Ratian lappu. Mun tavoite on käyttää mun housuissa saumapalat, jotka mä heitän menemään. Ja sit mulla on 1 iso kangaskappale. Mä nimittäin valehtelin, että eihän tästä tulekaan 2 pienempää, vai sitten 1 todella pitkä, koska se päätysauma ei ollut sauma ollenkaan, vaan taitettu. Ja seuraava etappi nyt tässä projektissa on oikeastaan se, että mä lähden leikkaamaan kaavoista paloja tästä kankaasta, mutta mä en kerkeä sitä tehdä enää tänään. Mun pitää kiirohtaa teatteritreeneihin, mutta seuraavan kertaan sitten. Kello on 11.12, eli about 10:11, 25. päivä ja nyt jatketaan housujen tekoa. Seuraavaksi me ruvetaan leikkelemään kangasta. Päivä kesäkuuta. Pesukone pyörii taustalla, kaikki palat on leikattu ja silitetty. Eli seuraavaksi mitä mä lähden nyt tekemään on se, että mä suunnittelin takakappaleen takalahkeeseen rypytyksen. Mä lähden ompelemaan semmosen pitkän ompeleen tähän ja rypytän sen silleen niinku puolet lyhyemmäksi. Sitten mä lähden ompelemaan kaikki haaravälin saumakohat semmosella kevyellä ompeleella, joka on helppo purkaa. Ja mä katson suurin piirtein, että onko tää nyt oikein mallinen, pitääkö kaventaa jostain. Sovitin näitä housuja ja nää oli mä merkkasin nuppineuloilla molemmista saumoista ton verran pois. Nää oli sille aika isot ja mä mietin, että mä ratkaisen tän sillä tavalla, että mä otan täältä reunasta sentin pari pois molemmista ja sit mä lisään nämä rypytykset vielä vahvemmiksi tänne, joka sopii mulle oikein hyvin, koska mun mielestä nää ei oo niin isot nää rypyt, mitä mä halusin alun perin. Okei, eli mitä mä kerkesin tehdä oli se, että mä purin ton ylimmän rypytyksen. Mä ompelin alle uuden, vähän pidemmän ja vähän tiheämmän. Eli mä sain sillä nipistettyä tästä sentin pari poikkeen, etenkin kun mä tein näin molemmille puolille. Sitten
Tossa on alkuperäinen sauma ja tuon mä siirsin nyt sentin tänne päin kaventaakseni. Ja nyt tää sopii tosi hyvin. Ja mitä mä lähden tekemään seuraavaksi on se, että tää on takakappale, niin mä ompelen tämänkin tähän tällä samalla pitkällä ompeleella. Mun on tarkoitus purkaa nää sitten, kun oon tehnyt tästä semmosen, että se istuu mulle niin hyvin kuin vaan voi. Ja sit mä lähden ompelemaan saumurilla ja vähän tukevammilla ompeleilla. Nyt on se hetki tästä projektista, kun mä oon silleen oikeesti tosi innoissani. Tai silleen, että tästä niinku voisi ehkä jopa tulla hyvä. Koska nyt nää sopii. Niinku... Toki mun pitää vielä kaventaa, että esimerkiksi tuolla on... Mun nyt periaatteessa ainut mitä enää tehdä on, että mä puran nämä saumat, mitä mä oon nyt tehnyt. Ennen sitä tai siinä samalla mä merkkaan jokaiseen kohtaan ne uudet lineit, mitkä tulee. Ja mä otan mun kaavat esille ja teen kaavoihin ne samat muutokset. Tää ei ole pakollinen vaihe, mutta mä teen sen takia, koska mä tykkään mun kaavoista, jotka olen nyt tässä tehnyt. Ja voisin tehdä joskus tulevaisuudessa housut niistä. Seuraavaksi mä lähden ompelemaan saumurilla tämän sauman. Mä ompelen tämän ompelukoneella ensin, että saan kohdistettua oikeille paikoille raidat. Sitten lähden saumurilla vetämään sen. Tän mä ompelen ompelukoneella ja tän mä jätän rauhaan. Sitten mä rupean yhdistelemään näitä paloja keskenään ja lähden sitten seuraavaksi laheosuuksiin. Sivusaumat saamuroutu. Ja seuraavaksi mitä mä teen on, että mä lähden saumuroimaan tämän haaravälin, eli siis sisälahkeet. Mitä mä lähden seuraavaksi tekemään, kun mun housujen kaikki saumat, mitä mä tähän mennessä tahdon tulla ommeluksi, on ommeltu, on, että mä lähden nyt tää vyötärökappaleet, tää on takakappale, etukappaleet ja nämä on siis vastakkaiset, mutta molemmat on siis takakappaleet. Ja mä lähden ompelemaan nämä saumat yhteen, eli näin. Saman mä teen etukappaleille, että mä ompelen nämä yhteen. Ja kun mä oon molemmat etu- ja takakappaleet ommellut yhteen, niin mä ompelen nämä saumat yhteen, niin sit mulla on pikkepötkö, jonka mä tuun taittamaan näin päin ja sit ompelemaan tähän. Tää koko vyötärökappale yhdessä osassa. Ja mitä mä lähden tekemään nyt on, että mä lähden asettelemaan tätä tähän ja ompelemaan. Ja mä eka asettelen tän, mikä tulee näkyville etupuolen. Ja mä laitan nämä saumat tähänkin. En ompele tätä kiinni, koska mä jätän sitten sen sauman, mikä tulee niinku tähän. Niin mä ompelen sen piiloon sillä, että sit mä ompelen koneella. Tuon sen päältä, kun olen ommellut tuon. On 1. heinäkuuta, kello on 10:30 ja mä lähden jatkaa näitä housuja. Nää on aika hyvällä mallilla jo. Mitä mun pitäisi lähteä tekemään, tai mitä mun enää tarvitsee tehdä, on siis ommella napin reijät ja itse napit näihin housuihin sivusaumaan ja viimeistellä lahkeet. Ja koska lahkeisiin tulee eniten yksityiskohtia,
eikä niitäkään kovin paljon. Niin no, pianhan nää sitten alkaa näyttää aika valmiilta. Mut ensin lähdetään työstämään nyt nappeja tähän. Kun mä lähden työstämään napinlävejä, niin mun pitää ommella niin kohti, mihin mä ompelen napit ja napinlävet, niin mä laitan siihen tukikangasta. Että mun olisi toki kannattanut laittaa myös koko vyötärökappaleeseen, koska mullahan ei ole siis tässä kuin vain 2 kerrosta tätä, jospa se nyt kestäisi. Tässä lukee, että tää on polyesteriä, joka nyt pilaa tän mun luonnonmateriaalihousut. Ei voi mitään. Ja tää siis tässä lukee, että tää kannattaa pestä, ettei se kutistu, mutta en jaksa. Täällä on tää liimapuoli, eli tää pitää siis silittää tähän. Ja koska rakastan ommella käsin, niin mä teen semmosen taikatempun, että mä silitän nämä tukikankaat tähän näihin reunakohtiin, jonka jälkeen mä lähden ompelemaan käsin ainakin, no vaikka molemmat kohdat tosta. Tässä on niinku tämmönen saumakohta, että menis mun mielestä aikamoiseksi temppuiluksi lähteä koneella. Niin tehdään se käsin. Mitä mä tein äsken oli, että mä leikkasin nyt nää tukikankaan palaset. Mä pujotin ne, mä pujotan ne nyt tänne sisälle. Ja laitan ne about siihen kohtaan, mihin mä oon ajatellut napit ja napinlävet. Ja sit mä silitän ne siihen paikalleen, jonka jälkeen mä lähden käsin ompelemaan nämä saumat kiinni. Eli se mitä mä lähden tekemään seuraavaksi on se, että mä merkkaan napin molempien puolille viivat, johon tulee napin läpi reikä. Ja mä tuikkasen näihin sinisiin raitoihin, koska mun mielestä ne näyttää jotenkin kivalta. Ja sen jälkeen kun mä oon tehnyt ne reijät, niin mä ompelen nämä napit tänne puolelle. Niissä reijät ne on ommeltu, niin mä vaan siis piirrän tänne jonkun sortin merkin, josta näkyy, että mihin kohtaan napin pitää tulla. Ja sit seuraavaksi mä vaan lähden ompelemaan näihin kohteihin nappia. Okei, nyt kun mä oon ommellut napinlävet ja napit, niin nyt mä testaan näitä housuja. Ja sit seuraavaksi, mä en nyt kerkeä tehdä enää, niin sit mä siirryn kuitenkin myöhemmin lahkeisiin. Tää on vieläkin mulle siis iso. Mä en tiedä paljon mun pitäis kaventaa tätä, mutta en mä enää lähde kaventamaan. Nää on niinku tosi low waist. Ei ne niinku päältä tipu, eli siellä mun punaiset alushousut näkyy, mutta ja sit pitää lähteä lahkeisiin. Mut nyt en kerkeä, nyt pitää mennä treeneihin. Nyt on 2. päivä heinäkuuta, kello on about 10 ja mä päätin, että tänään nämä housut on valmiina. Mä päätin siis niin eilenkin jo, mutta en mä saanut ommeltua kunnoin 3 nappia. Mutta koska ne napit on ommeltu, niin ainut mitä mulla enää on siis jäljellä on nämä lahkeet. Ja nyt me lähdetään työstämään niitä seuraavaksi, niin mun ei tarvitse jatkaa tätä projektia enää ja saisin sen päätöksen. Mä en TPH tiedä, että miten mä oon epäonnistunut näiden lahkeiden kaavoittamisessa näin pahasti, mutta se ei ole ongelma. Mitä mä lähden tekemään seuraavaksi on, että mä lähden leikkaa tästä about suoran viivan, että nämä lahkeet olisi suorat. Sitten mä mittaan hyvän pituuden, koska näihin tulee siis ryppy. Mutta leikkaan molemmat puolet saman mittaisiksi ja sitten lähden kattoo hyvää paikkaa, mihin mä teen rypityksen.
pienet ompeleet. Tää on mulle vähän niinku... Ei nyt istu. Mut mä teen ompeleet ja samalla mä ompelen tohon semmosen vähän keinosen rypytyksen ja sit mä laitan siihen semmosen kangaskappaleen, joka sitten näyttää kivalta. Mä ensin ompelin tän tohon, mut se ei näyttänyt hyvälle, niin mä ompelin sen koko matkan tonne alas. Niin nyt se näyttää sille, että sauma kuuluu olla siinä. Siis mä en oikein tiedä, että tykkääks mä tosta rypyttystä lahkeesta, koska kaikki mun inspiration-kuvat oli silleen, että niissä oli se rypytetty lahke. Mä olin silleen, että vau, onpa hieno. Mut tästä tulee vähän semmonen pellecore mieleen, ja se voisi olla cute, mutta mä mietin, että jos mä ompelisin siihen semmosen, että mä voin kiristää sen halutessani tämmöiseksi pussimaiseksi, ja sitten jos haluan pitää baginä, niin sit mä voin pitää baginä. Koska mä en ehkä tykkää tästä, niistä mä voisin jotenkin silleen oman mielen mukaan. Tai sit mun pitää laskea nythän toi on niinku tossa kohtaa, niin mä laitan sen johonkin tohon kohtaan. Mut ei oo kiva, en tykkää. Siis meikä porkkanan pitäis hommata räätälin liitu tai haihtuva mustekynä, koska mä menin piirtämään nää lyijykynällä. Ja siis en tiedä lähteekö lyijykynä vaatteista, mutta ei ainakaan lähde siis niinku helposti. Enkä tiedä lähteekö pesussa. No mut siinä se nyt on. Ja siis kaiken lisäksi mä piirsin niinku oikealle puolelle. Mutta mun nyt ei oo järjellä siunattu. Mutta mitä mä teen? Mä isken tohon semmosen ompelen kangaskaisteleen. Mä mietin, että mulla on semmoista kivaa pitsiä, että saiskohan siihen semmosen pitsireunuksen sitten. Ja sitten käännän toki nää ympäri. Eli mä lähden nyt siis sammuroimaan nää lahkeen reunat, jotta ne ei purkanut. Tosiaan ompelen nämä housunlahkeet silleen, että tää saumuroitu sauma, niin mä vaan käännän sen kahdesti ympäri. Sit vaan neulaan ja ompelen sen siitä. Eli mitä mä oon saanut aikaan? Nyt mä oon saanut 2 kerrosta näitä tehtyä molempiin lahkeisiin. Ja musta tuntuu, että tää on mun lopullinen, mitä alan tekemään. Eli mä ennen kuin ompelen nää tähän, niin mä ompelen tästä tän sauman about, niin sen kokoiseksi, että se mahtuu tän lahkeen ympärille ilman, että se kiristää lahetta. Ja mä jätän tänne ulkosaumaan rakosen, eli mä en ompele sitä umpinaiseksi. Eli nämä on umpinaisia nämä röyhelöt, niin että ne menee tän lahkeen ympäri ja se yhdistyy saumalla täältä. Mutta tän meitän auki niin, että mä pystyn pujottaa sinne nauhan, jolla mä saan sitten halutessani kiristettyä sitä. Ja sitten tähän lahkeeseen tulee semmoinen pieni rusetti aina. Mutta neulotaan nää yhteen. Mulla oli hiukan haasteita, tai oikeastaan aika paljonkin haasteita asetella näitä, niin mä ajattelin, että mä ompelen nää alasaumasta kiinni, nää röyhelöt tähän suoraan. Ja sitten mä pujotan ton näihin lahkeisiin, jotta ne olisi valmiina ja varmemmin siinä. Ja sitten mä vielä ompelen molemmat puolet yhteen. Ja mä oon oikeasti aika tyytyväinen tähän, koska mun mielestä jotenkin tosi söpön näköinen. Eli seuraavaksi mä teen saman, mitä mä tein tähän lahkeeseen. Kaikki on leikattu, kaikki on ommeltu, että enää pitää taas asetella näin ja ommella kiinni. Ja ainoa mitä tässä mä en oo tyytyväinen on, siis mä vahingossa ompelin tämmösen tonne. Eli mulla meni siis kangasta tonne väliin. Ja mä huomasin vasta äsken tän. Ja toi on siis kinda helposti korjattavissa. Eli mun pitäisi purkaa ehkä 10 senttiä tästä ja tästä. Mut mä en TPH jaksa, mä en jaksa. Mä nyt jätän sen siihen.
Ja jos se tulee häiritsemään mua tulevaisuudessa, niin sit mä teen jotain asialle. Mut nyt menen tän rauhaa. Mä strugglasin nyt aika paljon näitten nauhojen tekemisessä. Mä todennäköisesti en näytä teille, mitä mä tein. Koska mä halusin tehdä semmoset spagettinauhat, eli ompelen sen ja sit käännän. Mut mä en vaan osannut, siis ei onnistunut. Mut mä silleen tein, vähän niinku ompelin silleen niinku näkyy. Ja sit vaan siksakilla vedin tosta päältä ton Tää on niin kämänen, mut se ei tuu näkyy, se on lahkeis. Mut seuraavaksi mä vaan pujotan siis tän hakaneulan kanssa tän tuolta onkalosta. Tiedättekö mitä? Nämä housut on nyt valmiit! So cute. So cute. Ja oottakaa.